Mä oon siis rakastanut seurata TikTokissa nyt tätä trendiä, kun jaetaan asioita, jotka kiinnostaa ja asioita, jotka ei kiinnosta. Ja mun oli siis oikeasti jopa vaikea keksiä asioita, jotka mua ei kiinnosta, koska mua kiinnostaa kaikki. Mutta nyt mulla on lista myös asioista, jotka mua ei kiinnosta. Eli mä tuun jakaa 3 asiaa, jotka mua kiinnostaa ja 3 asiaa, jotka mua ei kiinnosta. Ja samalla tässä videolla mä teen mun suihkun jälkeisiä glow up-rutiineita. Ja mä itse asiassa kuvaan tän nyt heti tähän perään, joten tää on niin kuin lopputulos. Eli ei meikkiä tänään, mutta vähän tällainen freesiluukki käynnissä. Mä oon niin pettynyt itteeni, että mä oon niin kuin energiajuomakoukussa. Mä aloitin juomaan energiajuomia vasta pari kuukautta sitten. Ja sitä ennen mä en ollut siis ikinä eläessäni maistanut energiajuomaa. Mä yritän olla tuomatta energiajuomia näihin mun videoihin, mutta tänään mulla on vähän kiireinen aikataulu, joten mä haluan viettää tämän mun aamuhetken nyt tässä teidän kaa, tai nyt ei ole ihan aamu, silleen aamupäivä. Niin mä nyt juon vähän tätä energiajuomaa tässä ohessa, niin pahoittelen siitä. Eka asia, joka mua kiinnostaa, on romantiikka. Ja mä en nyt puhu mistä tahansa romantiikasta, vaan kaikki romanttinen. Siis mun kaverit, mä en tiedä niin kuin oikeastaan ketään, joka on yhtä romanttinen kuin mä. Mulla ei oikeastaan mikään ole liian ällöä, jos mä jostain ihmisestä tykkään. Kaikki romantiikka tänne, siis kaikki kirjeet, kortit, kehut, kohteliaisuudet, siis kaikki. Ja mä en tule tyytyä elämään ilman romantiikkaa. Se on jotenkin mulle niin tärkeä asia. Se tekee mun elämästä niin kuin jotenkin niin paljon kivempaa, jännittävämpää. Se saa jotenkin liekin mussa syttymään. Mä vaan rakastan sellaista huomiota ja sellaista. Mä oon ehkä huomannut myös semmoisen ilmiön, että ihmiset, jotka on parisuhteessa ja ei saa romantiikkaa, niin ne tosi usein sanoo silleen, että no ei se olisi mulle tärkeää, että en mä tarviikaan. Mutta sieltä huomaa semmoisen pienen sävyn sitä, että ne yrittää niin kuin tyydytellä itselleen, että ne ei tarvitse sitä romantiikkaa, vaikka ne haluaisi sitä, mutta ne tavallaan yrittää niin kuin saada se asian kuulostaa siltä, että ne ei halua, että se niiden parisuhde on niin kuin ok. Se on täysin ok, jos ei myöskään halua. Mä tiedän ihmisiä, jotka oikeasti halua, mutta mä tiedän oikeasti paljon ihmisiä, jotka ehkä tyytyy siihen, että ne ei saa niin kuin romanttisia eleitä tai huomioita kumppanilta, vaikka ne haluaisi. Ja musta tuntuu, että moni on ehkä niinku hukassa rakkauden suhteen tai on niin rakkauden kaipuisia, että tommoset asiat menee niinku sormien läpi. Vähän niin kuin, että haluaisi jotain enemmän, mutta ei uskalla myöntää sitä edes itselleen. Mulla on siis puhelimessa sellainen lista oikeasti, mitä mä suosittelen kaikille tekemään. Asioista, joista mä en tuu joustamaan, mitä mä niinku haluan mun parisuhteelta. Ja siitä ei jousteta, joista yksi on se, että mä tarviin sellaista niinku huomiota ja romantiikkaa. Ja mä ehkä haluan kannustaakin ihmisiä siihen, että kirjoittakaa ylös niitä juttuja, mitä te haluatte. Että romantiikka on vain niinku yksi niistä. Siinä mun listalla on kaikkea muutakin, voin joskus sen lukea, jos haluatte. Mutta tavallaan tehkää itsellenne näkyväksi, mitkä on ne asiat, mitkä sais teidän niinku elämän tuntumaan kivemmalta. Kuitenkin mä koen, että elämän pitää olla hyvää ilman parisuhdetta, mutta että sen parisuhteen pitää tuoda jotain niin kuin lisää siihen puolin ja toisin, niin mun mielestä se lista on hyvä niin kuin tavallaan hahmottaa sitä, että mitä haluaa ja sitten toteutuuko ne deittikumppanissa. Mä huomaan, että monet ihmiset on hyviä niin kuin sanomaan, mitä ne haluaa, mutta sitten ne ajautuu johonkin suhteeseen ja alkaa mennä niin kuin sieltä, mistä aita on matalin, että sitten loppujen lopuksi ne suhteessa ei toteudukaan ne asiat, mitä on halunnut, lähtien siis joistain niin kuin arvoista ja niin kuin edes arvostuksesta. Ja mä haluan vaan niin kuin jotenkin ehkä tähän väliin sanoa siitä, että sun pitäisi olla ihmisen kanssa, joka tunnistaa sun arvon from the start. Sun ei tarvitsisi niin kuin pyytää, anella. Pyytäminen on vielä ihan ok, mutta niin kuin anella ja käskeä sitä tai jotenkin yrittää manipuloida sitä arvostamaan sua, vaan se arvostus pitäisi olla siellä from the start. Kunnioitus, kaikki nämä. Sun pitäisi niin kuin olla sellaisen ihmisen kanssa, joka arvostaa sua, pitää sua hyvänä, kunnioittaa sua ihan alusta asti. Ja mä en tarkoita niin kuin tällä näitä romanttisia asioita, vaan silleen ylipäätään. Mun mielestä tästä niin kuin puhutaan liian vähän ja liian paljon näkee sellaisia ihmisiä, jotka on vaan niin kuin suhteissa, jossa mennään niin kuin vuoristorataa ja siellä ei niin kuin ole sitä arvostusta ja tavallaan siellä joustetaan niin kuin kaikista sellaisista perusarvoista, jotka olisi super tärkeitä olla. Siinä ihmisessä, kenen kanssa sä oot, pitäisi näkyä arvostus ja semmoinen tietoinen kunnioitus from the very beginning. Se pitäisi olla niin kuin bare minimum. Musta tuntuu, että nykyään bar is in hell. niin kuin silleen, että arvostetaan sellaisia juttuja, jotka on niin normaaleja. Silleen, I don't know, arvostus, semmoinen ihan perustason, bare minimum arvostus on paljon enemmän kuin mitä monissa suhteissa ehkä niin kuin edes toteutuu. Jos sun bar
is low, you will be in hell. Tämä ihminen vetää sut oikeasti kuoppaan, sen mä sanon sulle. Joten teen niin kuin lista niistä asioista, joista sun ei pitäisi joustaa, että sä huomaat ne asiat, jos saat joustaa joistain niin kuin arvostukseen tai kunnioitukseen liittyvistä asioista. Ja oot tosi tietoinen myös siitä, että miten esimerkiksi narsistiset ihmiset toimii. Ja mä en nyt ala haukkua ihmisten kumppaneita täällä narsistiksi, mutta semmoiset tietynlaiset piirteet, mitkä on tässä meidän niin kuin, nykysukupolvessa superyleisiä, jotka on semmoisia manipulatiivisia. Eli esimerkiksi se, että joku ihminen love-bombaa sua, eli se sanoo sulle koko ajan asioita, että mitä sä oot, mitä sä niin kuin, merkitset sille, mutta se ei näy sen teoissa mitenkään. Ja musta tuntuu, että esinkin naisia on helppo niin kuin gaslightata sillä, että kohdellaan ihan päin peetä, mutta sitten osataan puhua itseensä siitä ulos. Niin tää on niin kuin iso red flag, älkää hyväksykö sitä. Tavallaan sun tehtävä ei ole fiksata jotain ihmistä tai saada se ymmärtämään, että kuinka se on sua satuttanut, vaan jos sua satutetaan, sun tehtävä on vaan lähteä himpuraan. Eli jos P askaa sun tuulettimeen, niin älä kosta, älä jää roikkumaan, älä yritä korjata sitä ihmistä, vaan lähde beke, koska muuten siinä parisuhteessa ei ole vain yksi tyyppi, joka ei arvosta sua, vaan kaksi. Eli se kumppani ja sinä itse. Sun pitäisi aina arvostaa ittees, lähde menemään, tiedä mitä sä tarvitset, tiedät mitä sä ansaitset, kaikki te ansaitsette ihanaa elämää, ihanaa kumppania ja joo, I don't know. Totta kai pitää sitten itse myös toteuttaa näitä arvoja, jos ne päättää omata, mutta kuitenkin. Nyt mentiin niinku ihan aasisillasta aasisiltaan, mutta siis number one asia, joka mua kiinnostaa ja jota mä haluan, on huomioiminen. Ja iskä kyllä aina sanoo, että semmoiset romanttiset eleet, esimerkiksi kukkien vieminen, tulee usein miehiltä, jotka on pettäjiä ja koittaa manipuloida sillä. Mutta mä haluan olla vähän eri mieltä, koska mä haluan niitä kukkia ja kaikkea muuta tollasta. Kuitenkin, että itse pitää tulla autenttisesta paikasta, eikä mitään niin kuin pettäjän anteeksiantokukkia mä en halua. Ensimmäinen asia, joka mua ei kiinnosta, on small talk. Se on niin kuin rako mun sosiaalisissa taidoissa. Eli mä oon niin kuin sosiaalinen ja mä teen small talkia, mutta se ei kiinnosta mua ei sitten pätkän vertaa. Mä oon small talkissa huono, mutta mä en koe, että mä oon siinä niin kuin P-aska. Mä joudun työssäni usein small talkkaamaan, kun mä käyn PR-tapahtumissa tai muissa tommosissa, mutta se ei oikeasti niinku kiinnosta mua, ja mä vaan vihaan small talkia. Jossain lyhyissä kohtaamisissa mä saatan vaikuttaa niinku ujolta tai sisäänpäin kääntyneeltä, ja varmaan jotkut on niinku kokenut, että ylimieliseltä, tai mä oon joskus lukenut sitä jostain keskustelupalstoilta, mikä ei ikinä ole mun intention, mutta mä saatan mennä niin hämilleen tommosessa small talk-tilanteessa, koska mä en halua olla se ihminen, joka kysyy samat kysymykset, mitä edellinenkin ihminen oli, koska jotenkin mä epäilen, että kukaan jaksaa sitä. Että 10 ihmistä kysyy sulta samaa kysymystä ja sä vastaat niille kaikille. Niin kuin kiinnostaako se oikeasti jotakuta? Mä en tiedä. Mutta mä aina väkisin yritän small talkia. Mä haluan kuitenkin olla kohtelias. Mä en halua olla törkeä. Mä yritän sitä. Ja varmasti moni ihminen ei myöskään huomaa, että se ei ole ihan mun juttu. Mutta I don't know. Musta tuntuu, että siinä eniten rassaa se, että siinä ollaan niin pintatasolla, että mä oon tosi sellainen diippi ihminen, että mua kiinnostaa diipimmät asiat, mitä sulle oikeasti kuuluu, eikä aina vaan se, että miten menee, no ihan hyvin paljon töitä. Ja yksi syy, miksi mä rakastin tehdä töitä lasten parissa, kun mä olin päiväkodissa töissä, oli se, että kun lasten kanssa ei tarvitse small talkata, vaan niiltä tulee heti koko niiden elämä, ja kuulet kaikki juiseimmat jutut, ja sitä mä rakastan lapsissa, että siinä ei ole sitä tavallaan sosiaalista tommoista normia tai tommoista, että se small talkin taso pitää jättää. Munkaan ei tarvitse jättää small talkin tasoa, kerro mulle kaikki. Ja niin, mä en jaksa semmoista pakkopulla small talkia. Että mä ottaisin mieluummin sellaisen rutiinin, että jos pitää jotenkin lyhyesti moikata, niin sit antaisi vaikka joku kivan kehun toiselle ja lähtisi pois. Mun mielestä se small talk ei oikein anna kellekään mitään, jos se on siis sellaista, että moi mitä kuuluu, no ollut paljon töissä ja käynyt vähän pelaa padelia. Se ei it's giving nothing. Okei, asia, joka mua kiinnostaa, mitä mä tiedän, että monia ei kiinnosta, mutta mua kiinnostaa, on kenen rahaa sä käytät. Käytät sä omaa rahaa vai käytät sä sun vanhempien rahaa? Mommy's money, daddy's money, kenen rahat ne on? Sugar daddy money, mä haluan tietää kaiken. Ja mä oon siis oikeasti ollut tästä jopa ärsyttävä nuorempana. Mä oon siis yläasteikäisenä, lukioikäisenäkin varmaan, pakottanut mun kavereita myöntämään ja sanomaan ne sanat suusta, että he ovat kultalusikka suussa syntyneitä ja on synnytty mukavien vanhempien omaisuuksien päälle. Ja siinä ei siis ole mitään pahaa, vaan tämähän on tullut multa ihan silleen sellaista tietynlaista katkeruudesta ja mua ehkä ylipäätään ärsyttää ihmisissä se, että jos ei tunnisteta omia etuoikeuksia.
tähän on niin kuin paljon disclaimereita, että se, että on rahaa perheessä, niin sehän on vain yksi etuoikeus. Etuoikeuksia on myös se, että on niin kuin rakkautta perheessä ja tämmöisiä asioita, mutta mua on aina ärsyttänyt se, jos ei tunnisteta sitä niin kuin etuoikeutta, mitä raha tuo moniin perheisiin. Että mulla on ollut sellaisia tuttuja, jotka on saanut niin kuin autoja lahjaksi, aina uuden puhelimen. Siis tiedätkö tämmöisiä asioita, jotka on silloin niin kuin mopot ja kaikki tämmöiset, niin kuin, että mistä on ollut oikeasti tosi katkera silloin joskus yläasteella, että jotkut saa. Itse taas niin kuin, käytin vaikka mun kaikki rippirahat omaan puhelimeen, koska ostettiin itse, joka tavallaan on, mä uskon, että se on niin kuin iso osa mun yrittäjähenkisyyttä, että on pitänyt aina tehdä itse töitä rahan eteen. Mutta niin, mua on aina kiinnostanut se, ja no itsehän tässä yrittäjänä mä oon tosi kiinnostunut rahasta ja niin kuin, tavallaan ehkä tietynlaisesta niin kuin perinnön kerryttämisestä, siis siinä mielessä, että sijoittamisesta ja asuntosijoittamisesta ja tälleen, että on mahdollista, että mun lapsilla on sitten jossain vaiheessa mommy's money, mutta ne ei saa olla röyhkeitä siitä. Niiden pitää tiedostaa se, että mitkä rahat comes from the mommy, me, or the daddy, niin kuin Jasma, mutta joo, niin niiden pitää tiedostaa se. Se on mun mielestä ihan niin kuin oikeasti oksettavaa, että joku elää vanhempien rahoilla tai jonkun toisen rahoilla ja on niin kuin röyhkeä siitä, että niin kuin sit pitää tulla pikkusen sieltä pilvilinnoista maan tasalle. Mua on aina niin kuin ärsyttänyt se, että ihmiset etenkin ajattelee musta. Etenkin nuorempana mä kuulin paljon sitä, että on musta ajateltu, että mä elän vanhempien rahoilla, kun tilanne ei voisi olla päinvastaisempi. Siis mähän niin kuin esimerkiksi yrittäjänä olen varmasti käynyt kivisemmän tien kuin jotkut, jotka on saanut jotain pikkurahoja vanhemmilta tai isompiakin rahoja. Mä tiedän siis ihmisiä, jotka saa ihan 10 tonneja vanhemmilta tai näin 18-vuotislahjaksi. Mä oon 18-vuotiaana nostanut opintolainaa ja esim. Kossan mun yrityksen perustamiseen mä otin lähipiiristä ihan 10 000 lainan koroilla. Että mua aina ärsyttää se, että jos jotkut ajattelee, että mä elän jossain niin kuin kultalusikka suussa. Mä oon tietysti monella tapaa etuoikeutettu. Siis monella tapaa, että meillä on tosi niin kuin eheä ja rakastava perhe ja tämmöinen. Ja aina jos on ollut jotain, niin se jaetaan. Mutta mua aina ärsyttää se, että jos tavallaan ei saa krediittiä tekemästään työstä sen takia, että ajatellaan, että ne on niin kuin vanhempien rahoja. Joten mä oon mieluummin tästä asiasta sit todella avoin. Niin kuin kaikki kertokoot, mistä ne rahat tulee. Raha on mun mielestä Suomessa ihan liian iso tabu ja rahasta pitäisi enemmän puhua. Ja mun mielestä taloudellinen menestys on hienoa. Olit sitten yrittäjä missä muualla ja supportaan kaikkea kasvua, sitä, että perheessä on rahaa. Se ei ole siinä se ongelma. Inspiroidun menestyksestä, inspiroidun siis rahasta, kaikesta tämmöisestä. Ja mä tiedostan myös sen, että mä oon itse toiminut väärin noissa tilanteissa, kun mä oon ollut niistä katkera, mutta eihän niin kuin nuorempana osaa omia tunteita niin kuin sillä tavalla käsitellä. Että nykyään koen, että sellaiset ihmiset ei ole hyviä ystäviä tai kollegoita, jotka kilpailee näistä asioista ja näin. Että en nykyään niin kärkkäästi tätä asiaa ota esille ihmisten kanssa, mutta se mua kiinnostaa ja niin, tää on nyt vaikea selittää, mutta mä haluan vaan olla rehellinen näistä raha-asioista. Kenen rahoja sä käytät? Oon rehellinen siitä. I want to know. Ja joo. Mulla on muuten yksi mun IG:n kiinnitetyistä postauksista kertoo mun taustoista just sen takia, että mä en jaksa, että ihmiset ajattelee, että mä oon mun vanhempien rahoilla tuolla jossain matkailla, koska that's not the case. Mutta ei ole paha, jos sinä olet, mutta that's not my case. Ja mä haluan olla siitä selkeä. Asia, mikä mua ei kiinnosta, on naisten tai mun kavereiden ikä. Mä en siis oikeasti tiedä monienkaan mun kavereiden ikää, tai siis kyllä mä tiedän sen, mutta mä en muista sitä. Eli mulla on kavereita niin kuin ikähaarukassa 19-40 V. Mulla on niin kuin todella iso hajanta mun kaveriporukassa, koska mua ei ihan oikeasti kiinnosta mun mimikavereiden ikä. Ja esim. Joidenkin mun niin kuin uusien friendien, kun on tullut noita nuorempia kavereita, niin mä en ole edes tajunnut, että ne on mua sen verran nuorempia, koska mä en ole kysynyt sitä. Jos me tullaan juttuun, iällä ei ole väliä. Ja ehkä ylipäätään mua ei kiinnosta sun ammatti, koulutus, tyyli, mikään muukaan kuin se, että tullaanko me juttuun. Mulle ei ole tommosilla asioilla mitään väliä kaverisuhteissa. Mutta nyt mikä mua sitten kiinnostaa, on miesten ikä. Mun mielestä miesten iällä on jotenkin paljon enemmän merkitystä kuin naisten iällä. Jotenkin mun empiirisen tutkimuksen mukaan, mitä tässä olen seurannut, miesten kehittymistä, joka on hyvin erilaista kuin naisten ihan tutkitustikin, niin mä oon jotenkin huomannut, että miesten se on jotenkin todella erilaista, niin kun, että
I don't know. Mä koen, että miehillä, niillä ei ole niinku tavallaan semmoista niinku yhtäkkistä kasvua niin paljon kuin naisilla. Tai jotenkin silleen, että niillä joko on ne arvot niinku ihan nuoresta asti, tai niillä ei ole. Mä oon jotenkin kokenut, että plus 30 miehissä usein niinku voimakkaammin korostuu ne jotkut piirteet, jotka niillä on ollut jo silloin niinku nuorena. Ja tämä perustuu siis oikeasti moniin ihmisiin, monien kavereiden kanssa puhuttu tästä, että niillä tavalla ne niinku karrikoituu ne piirteet, mutta sitten taas monilla naisilla niin niiden niinku maailmankuva avartuu ja tälleen. Tämä on niinku tosi vaikea selittää, mutta miehissä mua kiinnostaa ehdottomasti ikä, ja esim. Deittiäpeissä tai muissa, jos on yli 30 mies, mulle tulee vähän semmoinen, mä oon deittailu joitain yli 30-vuotiaita, ja mun kaveritkin on, ja niissä on oikeasti tosi usein joku semmoinen tosi voimakas piirre, minkä sä huomaat heti siellä, joka saattaa olla se syy, miksi sitä ollaan sitten sinkkuna. Tämä ei ole tietenkään absoluuttista, mutta näin me ollaan huomattu olevan, että niissä jotenkin karrikoituu. Sitten mä en tiedä, että jotenkin jos mennään 30 tai siitä yli ja ei kasveta, niin usein musta tuntuu, että ne miehet ei sitten kasva ollenkaan, että sitten ne on 50-vuotiaana samanlaisia kuin 30-vuotiaana. Että jotenkin ne tietyt huonot piirteet alkaa dominoimaan. Ja tää on vaan mun empinen tutkimus. Mä en tiedä, onko tästä oikeasti joku tutkimus, mutta mun mielestä miesten ikä mua kiinnostaa enemmän. Naisten ikä mua ei juurikaan kiinnosta. I don't know, mutta nämä ei ole mustavalkoisia asioita. Näissä on paljon poikkeuksia, mutta näihin vaan tämmöisen tuloksen me ollaan tultu mun kaveriporukassa. Viimeinen vähän kevyempi asia, joka mua kiinnostaa, on tuoksut. Tuoksut on mulle niin tärkeitä. Ja yksi juttu, miksi mä rakastin olla siellä Monacossa vaikka, oli, että siellä tuoksui joka paikassa niin hyvältä. Siis mulla on jotenkin tosi herkkä hajuaisti. Mä haistan pahoja hajoja, vaikka muut ei niitä haista. Mä tuoksutan hyviä asioita ja mä oikeasti rakastun ihmisiin, jos ne tuoksuu hyvältä. Ja se vaikuttaa oikeasti mun moodiin. Että mä oon iloinen ja mulla on parempi olo itsestäni, jos on hyvät tuoksut. Mutta sitten jos haisee pahalta, mä en pysty keskittyä yhtään mihinkään. Että se on välillä musta tuntuu, että mä oon liian herkkä noiden hajujen suhteen, koska mä en pysty keskittymään, jos on huonoja hajuja. Mä en jotenkin mä en ole siis ikinä elämässäni esimerkiksi polttanut tupakkaa, mä en ole edes maistanut röökiä, koska siis se haju on mulle niin hirveä, että mä en pysty kuvitella, että mä maistaisin sitä, tai jotenkin sitä menisi mun henkeen, tai tälleen, I don't know, ja sama on tietyissä alkoholeissa, että mä en viskiä tai mitään tommoista haisevaa, niin mä en pysty syömään juustoja, koska ne haisee, siis jotenkin mä en pysty noihin pahoihin hajuihin yhtään, mutta sitten taas hyvät hajut saa mut rakastumaan, innostumaan, tekemään mitä tahansa varmaan. I don't know. Ja no joo, ehkä siitä ei se enempää. Mun vakkarituoksu on toi Pradan Paradox. Ja mulla on tuolla jotain The Parfum Brandinkin hajuvesi, jotka on tosi hyviä. Mutta joo, se on nyt asia erikseen. Viimeinen asia, joka mua ei kiinnosta, on akateemisuus. Se ei mua kiinnosta oikeasti lähes ollenkaan. Mä en varmaan ymmärräkään korkeakouluopinnoista juuri mitään. Mua ei siis kiinnosta koulutusaste. Se ei saa mua arvostaa sua ihmisenä yhtään enempää. Et mun arvostusmittarit koostuu ihan eri asioista. Mä pidän jopa outona, jos jotkut peilää heidän omaa arvoaan titteliin tai jonkin koulutusasteeseen, koska siis viimeksi muistan ainakin tänä kesänä joku ihminen tuli jotain aukoa päätä ja sitten se oli silleen, siis ei mulle, vaan mä kuulin kun mä olin ruissiveneessä, niin mä kuulin sivujutusta ja sitten se oli niin jotenkin aggressiivinen ja aika humalassa ja se oli se, että et sä tiedä kuka mä oon käynyt tän ja tän koulun. Ei kiinnostus mua tippaakaan, jos sä käyttänyt tolleen ja sä oot käynyt joku koulun. Mitä se merkitsisi mulle? Ei kiinnosta siis yhtään. Että jotenkin mittaan ihmisyyttä ja ihmisten hyvyyttä ihan eri mittarilla kuin koulutustasolla. Musta kouluarvosanat ei muutenkaan kerro juuri mitään siitä, että miten sä pärjäät elämässä, onko sussa kunnioitettavia arvostavittavia piirteitä tai miten sä menestyt. Itsekin olen päässyt lukiosta C-papereilla. Kävin vähän korottaa, että nyt ne on ehkä M-paperit, mutta kuitenkin C-papereilla sieltä ulos pääsin. Ja mua ei kiinnosta sekään yhtään, että C-paperit on monien mittarilla huonot paperit. Ei ole mitenkään määrittänyt mun elämää, eikä tule määrittämäänkään. Ei voisi vähempää kiinnostaa. Ja ne arvostettavat asiat tulee mulle sieltä mindsetistä ja kyvystä ymmärtää ja kohdata ihmisiä. Ja ei tippaakaan koulutuksesta. Se on hienoa, jos sä oot korkeakoulutettu ihminen.
niitä tarvitaan täällä, mutta se ei niinku saa mun arvostusta suhun yhtään. Ja jos mä tutustun suhun, niin se ei ole niinku semmoinen fundamentaalinen asia, mitä mä haluan käsitellä, vaan ihan muita asioita. Että joo, se on mun MP tästä. Mutta siinä oli ehkä niinku asioita, musta tuntuu, että mä taas varmaan sanoin jotain, mistä ihmiset on eri mieltä, mutta varmasti moni on myös samaa mieltä, mutta siinä oli asioita, jotka mua kiinnostaa, jotka mua ei kiinnosta. Ja ensi kerralla Japan Globissa puhutaan jostain muusta. Ensi viikolla mä ajattelin ehkä mahdollisesti puhua siitä, että riittääkö mulle mikään, mikä riittää elämässä. Ja joo, katsotaan, onko jakso sitten se vai joku muu ensi keskiviikkona. Mutta sitä ennen nähdään ehkä muissa someissa ja seuraamaan. Ciao.